Yes. Sä oot valmis? Joo. Asan osastolle valittiin muutamia kuumimpia uutuuksia tämän kevään tuotteista ja yksi niistä on Omega Wave. Omega Wave näyttää vähän sykemittarilta, mutta Omega Wavein Jesse Talikka, mikä Omega Wave ihan oikeasti on? Omega Wave on siis urheilijan palautumiseen tai henkilön palautumiseen ja kehon tilan analyysiin tarkoitettu laite. Kyseessä ei siis ole sykevyö, vaan itse asiassa EKG-vyö, joka mittaa sydämen toimintaa, jonka avulla me saamme nämä tiedot ulos. No mitä nyt sitten kun urheilija haluaa tehdä Omega Wavein mittauksia, niin miten se tapahtuu ja sitten tulokset, mihin ne tulokset perustuu varsinaisesti? Mittaus tapahtuu helposti, sulla on tämä EKG-vyö ja siihen tää palikka siihen eteen, CG. Sä lataat sun älypuhelimeen ton softan suoraan App Storesta tai Google Playsta, jonka jälkeen ne alkaa puhumaan keskenään. Se on 2 minuutin mittaus, sä lyöt vyön rintaan, makautat rauhalliseen asennon ne 2 minuuttia ja mittaustulos on valmis ja samanaikaisesti toi data, mitä mittauksessa tulee, se verrataan meidän pilvipalvelun kautta kymmeniin tuhansiin mittaustuloksiin, joiden perusteella nämä indeksit tulee. Okei. No Omega Wave, kelle sä suosittelisit Omega Wavea ja minkälaisia etuja siitä voi olla Omega Wavein käyttäjälle? Omega Wave on ihan jokaiselle urheilijalle, tavoitteelliselle urheilijalle, kuntoilijalle, aloitteleville kuntoilijoille, ihan siis moneen käyttöön. Jopa työhyvinvointiin pystyy, työkuormittavuuden seurannassa pystyt itse katsomaan sitä, että tarkoituksena on se, että sä pystyt ehkäisemään ylikuntoa, ylikunnosta johtuvia oireita, loukkaantumisia, flunssia, tällaisia. Tämän meidän laitteen avulla sä pystyt seuraamaan sitä ylikunnon tai sitä kunnon kehitystä, palautumisen tilaa ilman, että sä ajaudut ylikuntoon, joka aiheuttaa huonoja asioita. Eli käytännössä voidaan saavuttaa esimerkiksi parempia tuloksia ja varmistetaan tulosten saavuttaminen. Kyllä, sä pystyt seuraamaan omaa palautumista, näin ollen optimoimaan harjoittelua paljon paremmin, koska sä pystyt harjoittamaan niitä ominaisuuksia aina levänneessä tilassa, koska sä tiedät milloin sä oot levännyt. Sun ei tarvi aina vaan luottaa siihen omaan tuntumaan kehossa, että nyt mulla on sellainen olo, että mä voisin harjoitella. Mutta pystyt myöskin nyt saat sitä konkreettista dataa sieltä. No sen sijaan, että tietysti tietoa saa tämän viikonlopun Go Expon aikana tästä Asan osastolta, niin mistä saa lisää tietoa ja mistä Omega Wave voi hankkia? Tietoa löytyy ihan www.omegawave.com ja kyseisestä nettisaitilla on myös meidän nettikauppa, josta sen saa tilattua ihan minne tahansa päin maailmaa tällä hetkellä. Ja sieltä löytyy lisää tietoa, tarkempia tutkimuksia, selityksiä, että mihin nämä kaikki meidän perustuu, mihin kaikkea tämä testaustulos perustuu ja tutkimuksia, kaikkea löydät sieltä lisää dataa ja sitä kautta myöskin, jos jää kysymyksiä, niin voit aina ottaa meihin yhteyttä. Ja tällä hetkellä on joku pieni tarjouskin menossa, eikö ole? Kyllä, nyt tutustumistarjouksena vyösetti lähtee 99 € hintaan ja normaalisti kuukausimaksu on 9 €, mutta nyt ensimmäinen 3 kuukautta ilmaiseksi nyt heti alkujaisiksi. Loistavaa. Kiitos Jesse. Kiitoksia.